No niin, morjesta vaan taas kaikille. Se on Ponipoika täällä ja tänään mä oon ulkona kuvaamassa sitä videota. Tää on tämmönen tiedotusvideo tänään vuorossa. Ja pahoittelut siitä taas kerran, että tuo pitkä aika video. Ei oo jaksanut olla muuta tekemistä näin. Lässyn. Joo. Niin. Mitäs mä mietin? Niin, mulla on nyt muutama videotiedotus tässä näin. Semmosia... Mun pitäis tehdä semmonen... Mä teen pari viikon sisällä niin semmosen, että kun teen Mutantin kanssa ainakin yhden videon, minkä te näette siitä, niin semmosen 6. videon sen Mutantin kanssa laittakaa semmoinen, että laittakaa kysymyksiä mulle ja Mutantille, niin mä voin pari viikon aikaa tehdä se video. Niin laittakaa mulle ja Mutanti molemmin YouTubeen niin kommentteja, kysymyksiä, niin katsotaan. Me tehdään semmoisen pikkukammun kanssa tehdä kans ehkä jonkunnäköinen video. Mä oon vähän meinannut, kun se on pyytänyt, että teki sen kanssa jonkun video, niin katsotaan, jos teki sen kanssa video. Joo, tästä ei nyt tule kauhean pitkää video. Mutta laittakaa tänne kommentteihin tosiaan niitä kysymyksiä mulle ja Mutantille, niin me tehdään nyt 6. video pari viikon sisään varmaan. Ja, ei tässä varmaan sit muuta kuin muistakaa tykätä, tilata, kommentoida ne kysymykset ja hyvää kesän jatkoa! Moi moi!